No niin, tässä siitä ollaan taas. Anteeksi, kun minä vähän lähden eteenpäin, mutta täällä on vähän jo tämmönen se näyttää, tämmönen kaupunki ja karski kaupunki, voisiko sanoa. Tai aina loppullaan kaupunki ja mikä tää on? Oh my house, tommosen viikini ja kaikki. Okei, tässä lähtee. My gosh. Ketä noi on? Dubloja, voi että. Dubloja, ei vois... Miksi dubloja? Mä muistin nyt siinä elokuvassa, mikä tässä... mikä näiden nimi oli. My gosh! Nyt tule mun lähellä! Take it from me. The best way to take out the alien invaders is by using build attacks. Get eh. My God. Phew! Thanks for that. I was searching for a giant alien beast someone said they spotted in this area. So, you're looking for that thing that... Okay, got stars. Laittaa trampoliini tähän varmaan. Oh my god. Kattokaa kuka hyvin pomppii. Mä tiedä, kuinka hyvin se pomppii, mut ei tiedä. Entä nähdä? You can build your own micromanager with your builder page. Just a suggestion. Okei. Rakennukseen pitää mennä. Voi käyttää tätä. Vai tätä. Laitaa tuolla tämä. Tää yksi. Ja oh my god. Some objects can only be seen by using special items. Let's see what we can find. Oh my god. Car, we're under attack and the place is locked down. He might be able to get in through the back entrance. Here, build this to get inside more quickly. Kitty. Oh god. Sweet. Looks like you've unlocked a way of getting around the world faster. My gosh! Okay. Kit Kat! Great! Now jump on board and head on! Kyllä tiedetään mitä äkkiä! Mä en nyt jaksa odottaa, minun on kiire! Okei. Okay. Mene äkkiä sinne. Mene äkkiä. Oh my god, se voi rikkoa vaikkapa mitä. Hyppämällä päästään nopeammin. Näinkin kelpoa. My gosh! Näin! Katsotaan rauhaan. Okei. Tähän on vähän showta. Täältä. Sillä kääntyy toisen suuntaan. Oh my god. We arrived at the base. But something seemed to be up with the doors. Oh hi! I was out here searching for space spaceship! Scrap parts when the gates closed and left me stuck out here! If you can put Joo, se on aina halut spaceship. Joo, tiedät. Haluat nyt äkkiä mennä. No niin.
siellä... Oh, mä nyt löysin kaikki. Oh, you got him? That's swell! Okay, quick! Build the generator! Okei, tommonen vehje. Awesome! You've unlocked Benny's generator. This can be used to power up objects. Oh my god, toi on hyvä. Mä oon sankari. Okei, tullakin näyttää tarvitsemaan. Pois sieltä! Asukkaat! Pois sieltä kaikki! Batman is such a joker sometimes. He's managed to lock me out. Noni. Äkkiä! En jaksa odottaa, kun tässä tulee toi hyökkäys. Että ei voi häslätä. Niin, Kitty Cat, sinäkin tuut mukaan. Okei, avat. Mä olen. Interesting. Niin. Kuule se liikkuu. Aivan! Totta kai! Okei. No niin, tarvitsemme tätä. No niin. Okei. Mitä tässä on? Ei kelpaa. Täällä! Okei, saimme just niitä, mitä tarvitsemme. Niin. Ei siellä. Tästä mä oon äkkiä lähtee pois täältä. Tää on paha juttu. Joku kiitsiiket siellä. Joo, se on kiltti. Kilttihän hän. Ne. Sama portti avautuu. Kyllä. Let's put a stop to the rest of the fight. Hey, sinulla on chessi. Ja nyt tulla on se yhä, mutta muuttuu. Saa taas entiselleen erikoista. Okei. Okei. Mitä tein semmoista touhua? No niin, mä pitäis ottaa tästä tänne. Tämä. No niin. Kitty Cat. Se on kuollut. No. Pääs ja... Onneks mä voin laittaa henkiin sen takas. What? Mitä toi yks? Huskimus. No niin. Onks se nyt kelapaa? Nyt kelapaa. No ne. Okei. Nice work, matey! That's put a... No nyt en jaksa nyt kuulema merirosvoha hölpötystä. Nyt on vähän kiire. Ihop. Oh my god! Mä oon vähän varo just tätä. Tämän takia. No niin, mä tajusin, kun mä pisteenä tajusin tarkemmin mistä. Miks pitää olla näin? Niin. Okei. Oh my god. Ja minä äkkälä. Ettei jaksa enää lähtee mihinkään. Oh. Oh my god.
Oho, tuli sellaiset päällä. Tullaan. Äkkiä. Oh, this is Unikitty's sprinkler. You can build this to put out nearby fires. Nice. Sitten me näitä. Tulemme rakentaa sen. Oh my god. Joku täällä olisi jotakin vähän kaunista. Ja pelkkää mustaa ja harmaata. No niin. Väärä paikka. Niin. Tullaan. Vielä pankkina. Yes. Se toimi. Katko, se toimi. Mitä mä teen? Okei. Okei. Ja sinä, ja sinä. Minä haluan mennä vain. Ja siitä, ja siitä. Oho, sinulla on vähän voimaa. No. Batman was his usual modest self. Mitä? Sin Batman kun voitte! Eikä! Mehän toidettiin! Batman senkin pieni liakarattaa! Tää ei oo yhtään uskoa! She demanded to see our greatest leaders. She was here on official business representing Queen Whatevra Wanabi, the ruler of the Sistar system, and not someone you want to mess with, especially considering how unpredictable she can be. The Queen wanted to gather the greatest leaders and dignitaries from across all the known galaxies. She wanted them to attend some kind of ceremony that she was organizing. What was she up to? What evil plan was this? Well, we did not want to find out. So now, forced to face off with our newly arrived adversary, we had no choice but to stand our ground. Emmett felt ashamed that he wasn't able to save his friends. There was a harsh reality in his world that he had trouble accepting. After watching helplessly as they hurtled off into galaxies unknown, we both knew that we would make it our mission to get them back. Oi että. Sitten kun minulla, kun mä oon voittama, kun mulla on kaikenlaisia aseita ja tämmöstä, kun enää tuhoan se Batmani. Mitäs sä haluat? You made it here safe and sound. It seems a spaceship will be required to pursue our missing friends. But the parts for it are currently located in Sispocalypse Star, beyond the Bricksburg sign. I must also warn you, I've been informed that a large alien invader has been spotted wreaking havoc in the area. In any case, you...
Finding the parts we needed to build a ship wasn't gonna be easy. But we couldn't let General Mayhem get away with our friends. Puhuuko minä just? En tiedä. Okei. Rakappaa. Mitä? Tai miksi meidän pitää mennä takas sinne? Joo, siellä on sataa lunta. Joo, se on sataa lunta, ei siellä mitään pahaa oo. Mitä siellä on nyt? Onko siellä taas jotain dupo-hommeja tai avaruusolioita tai jotakin kuningattareita tai jotakin tämmöstä? Tää nyt siellä nyt taas. Shh, quiet. Hey, check it out. It's the giant alien invader I was looking for. Oh my god. Nukkuuko se? Ei enää ainakaan. Oh no! Se syö kaikki pilvet. Alright. Mä inhoan tuota napostamista. No niin. Mikä ihmettä? Saadaan ehkä tietää mitä te... Ei tätä! Niin. Se toimii. Tätä toimia. Kiinnosti. Ouch. Eikä pikkuvaa vaan sattu. Pikkuvaa vaan sattu. Voi itku. Mä oon niin ehkä. Okei. Mä tykkäsin enää, jos se olisi vähän punaisen niin paljon. Noni, hoplaa. Yes! Okei. Haha. Jep. Okei. Hohoho! Okei, okay. Tää aina ehkä tietää, vähän kuin Super Mario. Bowser hyppää. Älä nyt! Oh my gosh, kun se on ilkeä. No, mun piti olla se ilkein tyyppi. Miks se voi mennä alhaalta? Mikä? Kuka saa olla? Jatkaako se syömistä vai? Saattaa jatkaa syömistä. Sä taitaa sit jatkaa syömistä? Ahaa. Sini... Onko meillä joku rakennus, mikä on sinistä? Taitaa on... Täällähän on sinistä. Voi ei. Me tarvitsemme... Tätä. No niin. No niin. Sitten. Vielä yksi.
Täällä on pakko olla jossain sitä. Täällä. Sitä. Tämä on hyppää. Selvä. Etsitään jotain. Sinistä. Täällähän on niitä sinistä. Joo, täällä me hoidettiin, mutta täällä on tämmösiä. Täällä on lisää! No niin, meillä on kaikki. Mennään eteenpäin. No niin, nyt voimme tehdä. Kaikki palikat lähtee. No niin. Oh my god, tää on aika kaunis. Aika hieno se on. Ei kaunis, mutta hieno. On aika paljon ne värkätty täällä. Ei sitten joka puolella näitä. Otetaan näet. Han. Ja, no niin. Teemme, jos me tarvitsee taas sähköjuttuja. Aika omituinen. Siis hänellä on aika paljon tapahtuu asioita. Se paljon. Tee aika leikkiä kuulempi kuolla. Oija! Tää pitää paljon muuta. Tällä kertaa on joku tommonen erilainen. Sut! Okei, okay. Me saatiin. Okei, okay. Tai jänskää. Okei, okay, nyt se ei näytä ihme. Ennen tapahtuu niin. Wow! Okei. Okay. Nyt se tekee vaikeuksia. Milloin se lopettaa? Mennä alas! Ei sit! Oh. Okay. Tarvitsemme jotakin trampoliinia. Tarvitsemme näin. God. Yes, toimi. God.
mitä tapahtuu nyt? Se rikkoi itse. Vähän kun nyt aikaa rikkoo meidät. Se rikkoo itsensä. Wow! You did it! You defeated the invader! I guess now you're free to head to Sispocalypstar. Oh man! What a hero! So, with that little problem taken care of, we decided to continue on our way back to the city. Okei, nyt mennään. Aiks. Hey! The route to Sispocalypstar is just beyond this door. To open it, you'll need to fill the machine with masterpieces. Me tarvitsemme vielä kaksi. Onko siellä chestissä tulee joku? Eikä tullu sittenkään muuta kuin joku iso, kaunis kultajuttu. So, General Mayhem dropped her sticker gun, huh? Perhaps we can find a good use for it. God. Tää on huikeeta. Nyt pitää etsiä. Tuo. Yks. Yes. Minä yksi. Missä on lisää niitä palikoita? Vielä enää yksi. Katsotaan ylös, jos se on taas. Ei näytä olevan muuta kuin toi yksi vähän vähän kuin kiusaava. No niin. Pitää etsiä. Ja yksi kristalli. Mutta seuraavana kerralla voimme etsiä jatkaa etsimistämme. No. Sitten seuraavana. Tai milloin se tapahtuukaan, niin sitten löydetään viimeinen kristalli, kun pääsemme johonkin uuteen maailmaan ehkä. Voi olla.